pystyy ja ei pysty, eli riippuu luonnollisesti asiasta, jutusta. Ja iso kahtia, jokohan tässä on riita-aseet ja rikosasiat. Se, mistä tämä huoli johtuu, on resurssikysymykset ja sitten tehokkuusvaatimukset. Eli meillähän on kokoonpanoja nyt kevennetty tuomioistuimissa. Ja sitten varsinkin riita-asioissa tämä oikeudenkäyntikulu, riski ja sen kasvaminen. Ja sitten tämä on yleisen tason kysymys. Sanoisin, että Suomessa yleisellä tasolla pystyy tuottamaan. Mutta se ei tarkoita, etteikö olisi yksittäistapauksia, missä on. En nyt sano sitä epäoikeudenmukaista, mutta ei niin onnistunutta lainkäyttöä.